Me pystyy voidaan rasauttaa mittarit käyntiin asteikko, me tuossa muistettiinkin jo vaihtaa, kun isot pojat soittaa, pitää olla eri asteikko. Ja sieltä lähtee tulemaan 166 huipulla, aloitellaan. Sieltä tulee tämmöinen vähän matalampi nootti, 161. Aivan saatanallista lukua näyttäisi tulevan. En tiedä, oliko mitään tulosvetoa tuolla kansan syvissä riveissä, mutta en olisi ainakaan itse jo laittanut yhtään euroa, niin saan 64 puolesta.